Ne lohmo oikealle laidalle. Ojan. MacPain, mitä me tehdään näiden tyyppien kanssa? Jatketaanko me suoraan oikeat puolet tietä vai? Joo, mennään yhdessä. Niin, sama taktiikka, vaan suojataan ja liikutaan lähemmäs. Sitten kun saadaan hyvät asemat, niin ruvetaan räiskiin. Huitti. Joo. Monsteri kärkee vaan. Me katsotaan on oikein puolella. Ohma tulee mukaan. Voit kulkea jo matkaan meidän perässä aina, että me ei katso. Niin se on väli. Se on vihollinen liikkuvilla tiellä. I've got a visual. Unknown contact. 300 meters. Taas nähdään meidät. Sniperi ampuu minua. Mua, mato. Enemy fire! Mato, sniperi tulessa. Pääsit sä liikkuu mihinkin? Tälle, se ampuu tälle puolelle, meidän puolelle. Se ampuu tänne meidän puolelle. Eli se ei varmaan näe teitä, kun napsuu tossa, tässä talo, mikä missä me ollaan. Niin. Näettekö te yhtään, mistä suunnasta jompaa? Tuolta eestäpäin jostakin, suoraan vestistä sen tulee. Sieltä kuuluu aina sen laukkauksen ääni. Tässä on lomu savu, niin mennään äkkiä tie yli tästä. Varkas napsuu. Niin tekee. Ok, olisiko parempi, että siirrytte kans tänne vasemmalle puolelle, jos ei sille pysty tehdä mitään vielä. Mato näkee snipe. Sanon nyt. Mato näkee sen ja tulittaa. 300 meters, west. Joo, kaikki. Me otetaan noin jatkat tuot talolta. Taisin saada ammuttua, sen on vielä varma. Testataan, mä juoksen tästä tie yli, kyllähän se mua ampuu jos se. Nyt mä näen sen, se on kuollut. Ok, ryhmittykää meidän kanssa tähän tielle maata, niin ammutaan nää kaverit tuut vähän kauempi. Kuitti. Kuulitte varmaan. Joo. Päästäänkö me tästä tielle? En tiedä. Se oli umpikuja mun mielestä, kun mä äsken kävin siellä ryömimässä. Meidän pitää palata taaksepäin vähän. No, miksi tässä ei voi kiipeä tämmöstä muuria yli? Tässä on portti ihan kohta. Mä päästään tätä vasenta laitaa pitkin vielä vähän lähemmäs, niin me edetään vähän. Kuitti. Vasemmalta teitä tulee. No kuule, tuolla kaupalla. Vihreä tiimi kiertää vasempaan laittaa. Mennään koukataan. Otetaan koukkaan ne täältä. Metsässä kuulemma. Kuitti. No tuolla ylhäällä. Niin joo.
Jäädä sieltä vasemmalle puolelle. Hostile down! Ne on niin ylhäällä, että mä näen niitä täällä. Move to pit zero, niner two, one, one, eight, waiting. Cleaner kaatu. Ampukohan se tosta talolta meidän vasemmalta? Ampuu taloon meitä. Joo. Hei, mies monsteri kattoo talon yläikkunasta. Pajassa saa. Pommi varoittaa. Niitä on tossa muurin takana hirviäläjä. Suoraan vesti on muuri, niin sen takana on hirviäläjä. Mä oon haavoittunut. Paja on tyhjä. Tässä päästä parantaa. Mä tiedän, mutta tosta ovesta en otettu. Pääsis joskus edetystä. Nyt on tyhjennetty. Tule. Missä se on, Kliina? Microphone muted. Grid! Microphone activated. Kiitoksia. Scratch one! Mato monster. Mato monsteri. Kuule. Täällä muurilla. Joo, tossa vestin suoraan toi muuri, niin se takana on, mutta kuinka helvetistä. Äijä, tuolla kukkulalla ei tyy. Joo, mihin cleanerkin? Tuohon meidän vielä. Oo. Nukku, mä väsyttää sen verran. Aa, se loppu. Okei. Okay. Jes, kiitoksia. Taiste se. Mitä? Onko se cleaneri nyt pystyssä vai onko se kuollut kokonaan? Kuollut kokonaan. Jaha. Se lähti poiskin. Kaksi kertaa saa riittää kuoleminaa. Väsyttää sen verran. Ok. Onko sun panoksia? Mulla vai? Sulleko? Ota repusta. Että tyhjä. Tää. Eikö se otti sieltä? Okei. Okay. Otti automaattisesti, kun sä olet läheltä sulle paljonksi. User paljon disconnected from your channel. Ei mulla enää oo. Okei. Okay. Mitähän tää teki? Onks sulla 4 vuotta?
Pannaan nyt. Mulla on kaksi. No, kaksi pyötäviä. Okei. Sanotaan takaisin vielä. Onko se hoideltu se tosta ylhäältä? Mulla on kaksi vyötä täällä liivissä jostain syystä. No okei, okay. Sattiva reipusta. Anna laita se, en mä tarvitse niitä vielä, mutta... Mä laitoin reppuun nyt ne vyöt. Ih. Mä laitoin mä ton reppuun ne vyöt nyt sitten. Joo, ei tarvitse ainakaan vielä. Joo, en mä tarvitse uskoa. Niin, no siis ota tuolta. Jos sitä kuteen, niin ota monsterilta. Mä taidan ottaa tosta aseesta tähtäimen. Got an enemy. Unknown contact. 200 meters. Right up ahead. Rittaista alkas olla jo aika hyvät asemat ampunut. Joo, mulla ainakin. Onks toinen KK missä? Onks Osvatti missä? Asemessa, niin olet tämän reski. Onko se Osvatti? Missä Osvatti tulee tuolta vastaan? We've got an enemy. Man, 200 meters. Right up ahead. Asemissa. Samoin. Ei sulla... No lohmo ei tarvi olla medikki. Osvatti. Voi se olla se. Oh, mä suhdin. Joo. Tuli jo vapa. Panokset loppu. Enää vihollista nyt edessä. Joo. Ei ne oo vihollista kyllä hirveä peksuja joukko. Ei ne vielä. On niin taktiikka kyllä niinku kovin. Kukaan kokeilla sitä. Meikä tarvitsee loppu heltiä. Lohmo, meikä tarvii apua tässä. Jostain pienestä ministä. Ok, jääkö te varmistaa tähän, niin mä liikun vähän lähemmässä. No, kuitti.
tossa on ruumiit, hyvä kas. Eletään sit suojaa käyttöön. Pitäisi jatkaa suoraan Westin pääkatua. Tulkaa takas. Väärä katu. Eiks tää pääkatu? On mun mielestä tää on se. Eikä ole. Pääkatu on... No siis ei tää pääkatu oo, mut siis pääkatu kääntyy tästä tonne vasemmalle. Tää on pikkutie. Tää on tänne kylän pääkatu. No pääkatu siinä, joo, mut pääkatu siinä mielessä tää suoraan menevä, että se meidän paikka mihin meidän pitää edetä on tätä katua suoraan ylöspäin. Joo. Joku sieltä vasemmalta tänne mukaan oikealle. Jatketaan samaa taktiikkaa kuin aikaisemmin. Suojat kateen ensin. Joo, no, kuitti. Ketä mulla on tossa lohmoja? Monster Hunter. Ok, voitte tulla sieltä. Kuitti. Eiköhän ne tässä on nyt. Tehän sit silleen vielä se suojauksen kautta. Mielellään yksi pelaaja kattoo kadun ja yksi pelaaja kattoo ikkunat ja niin edespäin. Katossa osvatti meidän ryhmässä noin ikkunat, me katoo aina kautta.
radio. Kuultiin. Mä toi taas kuulun mitään. Niin että kun... Monasteri voi selittää. Niin että kun edetään, niin aina toinen kattoo katua ja toinen kattoo ikkunat. Joo, mä kuulin sen. Sen mä kuulin. Mä ootin sanoa äsken jo. Kuulin, mä toin sen äsken sen. Saaks lohmo ikkunat? Vai kadu? En mä voin kattoo ikkunat. Tässä olla asemissani. Selvä juttu meidät. Tää ikkunat, se on helpompi huitoa sillä aseella siinä. Joo, jos mä oksaan. No, no siis kyllä. Vedet. Joo.
vihollista tuolla. Näetkö? Ei näe kuin perunasäkki. Siinä oli KK-mies jäi vielä. Ei kyllä, ei oo KK-mies jäi. Mä sain yhdessä. Mistä se tuli? Tuolta talon takkaan. Kuka mulla on tässä edessä? Kuka täällä on tois vasemmalla puolella? Awaiting orders.
Tähän se taitaa oikealla olla se meidän lopetuspaikka. Hei, mä voin tappaa itteni uudestaan respawnaamaan. Ne. Grid 0, 8, 9, 1, 2, 0, waiting. Vaikka näyttäisi olevan puhdas. Apollo, this is Houston. Have you found the dead tree yet? No, we are not. Yeah.